Heippa taas kaikille ja tervetuloa Lego Cityn pariin. No niin, tässä tämä on. Mitä kummaa, isä? Osaatko sinä soittaa tuota? En ole tainnut kertoakaan sinulle. Minulla oli rockibändi. Vaikka itse sanonkin, niin olin aika hyvä. Se oli sitä kultaista 80-lukua. Silloin soitettiin kunnon rockia. Niin, isä, uskon sen, mutta miten tämä liittyy minuun? Näinhän se olikin. Isä! Kunnon taivutus vielä, noin! Ai selkäni! Mutta sinunhan piti auttaa minua eikä soittaa rockia. Katso nyt tätä, ei tämä ole rockia. Aivan, no minä voin säästää. Odotas, haen oikean sävelen. La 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 la. Otetaan vielä kerran uusiksi. Ei mennyt ihan hyvin. Mitäs kummaa täällä on tekeillään? Hänhän harjoittelee. En viitsikään häiritä. Kiitos, isä, kun autoit. Seuraavana aamuna. Oh. Mitäs kummaa? Onko jokin hätänä? Miksi sinulla on kaulaliina? Tuli kipeäksi. Toivottavasti mummo ja vaari ovat kotona. Oli koepäivän aamu. Mummo on tehnyt mehua. Voi lapsi parkaa, juo siitä mehua, jos se auttaisi. Niin, hodaristakaan ei taida olla apua. No ei vaari taida olla. Tämä on hyvä. Oona päätti flunssasta huolimatta mennä kouluun. Mitähän tästä tulee? Voi ei, onko hän kipeä? Katsokaa. Eihän sinun olisi tarvinnut tulla kouluun, Oona. Mutta halusin. Jokainen sai vuorollaan esittää laulukokeen. Mutta entäs Oona? Kuinka hän nyt voisi laulaa, kun oli kovassa nuhassa? Mitä kummaa, Oona? Pystytkö sinä laulamaan? Yhtäkkiä Oona huomasi, että hänestä ei lähde ääntäkään. Voi Oona parkaa, kaikki meni pieleen. Nyt hän ei pääsekään kuoroon. Älä huoli, Oona. Tiedätkö mitä? Minä kuulin, kun sinä lauloit ja harjoittelit. Se oli tosi kauniin kuuloista. Sinä pääset kuoroon. Kuulitko, mitä Ope sanoi? Me päästiin kaikki kuoroon. Jee! Oona oli niin innoissaan uutisesta, että meni takaisin koulun jälkeen mummon ja vaarin luokse. Voi minä arvasin, Elmeri! No miten kävi, pääsitkö sinä? Mitä ihmettä? Onneksi olkoon! Oona nääni oli tyystin lähtenyt, mutta onneksi hän sai sen laitettu paperillekin. Hieman myöhemmin hän sai suorittaa laulukokeen opettajalleen. Raisa Rokki oli mielissään kuulemastaan. Koko luokka oli nyt suorittanut laulukokeen ja päässyt kuoroon. Nyt he saattoivat esiintyä yhdessä. Ensimmäisenä he päättivät esiintyä Helenan mummolle ja Elmeri vaarille. YK ja YK kone! Hei, odottakaa! Isä, mitä kummaa sinä teet? Ajattelin, että jos saisin liittyä seuraan. Ilman muuta, tule vaan! Noniin, YK ja YK kone! Mahtoiko tämä olla mummon ja vaarin mieleen tämä musiikkityyli? Sitä en osaa sanoa, mutta pääasia, että kaikki pääsivät kuoroon. Kiitos kun katsoit videon ja toivottavasti tykkäsit. Nähdään taas seuraavilla videoilla. Moikka moi!